Seuraavaksi siirrymmekin pikkustudioomme lasten omaan puhelinohjelmaan, jossa väsymätön seikkailija Touko tekee mitä kummallisimpia tutkimusretkiä. On muksuluurin aika. Come on everybody, let's do some music. Oho! Mä en meinannut huomatakaan teitä, kun mulla oli vähän muuta tekemistä tuolla viidakossa. Mun nimittäin piti käydä takomassa vähän järkeä saksalaisen norsunluukauppiaan kalloon palloon. Ja nyt varmaan nokkelimmat pokkelimmat onkin jo hoksannut siellä kotona, että tänään mä, Touko Pouko, oon Tartsan apinain kuningas puningas. Mä ajattelin, että me voitais tänään opetella vähän, että mitä on luonnon armoilla oleminen. Sitä ei nimittäin koskaan tiedä, jos me joku hetki joudutaan kaikki elämään ihan metsässä. Esimerkiksi jos nyt syttyis ydinsota, niin meiltä kaikilta räjähtäis koulut ja kodit. Eikä silloin voitais ihmisvaurioiltakaan välttyä, kun ilmestyskirjan ennustukset kävis toteen. Silloin pitää olla joka hetki valmis puolustamaan omaa henkeä. Mä ajattelin, että tänään me voitais askarilla paskarilla sellainen säteilysuoja ylinlaskeumaa vastaan. Ja siihen me tarvitaan munakennoja ja sitten näitä jogurttipurkkeja ja tai näitä tyhjiä maitopurkkeja ja muovikassi. Sillä aikaa kun mä askartelen tätä, niin te kaikki muksupuksut voisitte ottaa siellä kotona luuripuurin käteen ja soittaa tänne ja kertoa, että ootteks te joutunut milloin viimeksi olemaan luonnon armoilla. Ja numerohan tänne viidakkoon on tuttu puttu 0765552288383. Ja otetaan heti ensimmäinen puhelu. Halo? Täällä Touko, apinain kuningas. Kukas siellä? Halo? Täällä Touko. No mut tässä odotellessa mulla olisi teille pieni ylläri. Nimittäin. Kreikan meri. Meri Kreikan. Kreikan meri. No niin, eiköhän Toukokin saanut sanasensa sanottua ja voinemme siirtyä eteenpäin oikeassa ohjelmistossamme hetkisen kuluttua. Come on everybody, let's do some music. Oho, mä en meinannutkaan huomata teitä, kun mä keskustelin Maniton kanssa noista valkoisten miehen toilailuista. No niin, ja nokkelimmat pokkelimmat varmaan siellä kotona jo arvaskin, että tänään mä oon intiaanipäällikkö Istua Touko Pouko. Mä ajattelin, että me voitais tänään keskustella siitä, että mitä on erilaisuus. Että jos joku on pikkasen outo, niin ei se tarkoita sitä, että sitä saa kiusata ja sen ohjelmia arvostella, koska kyllä se tietää, mitä siitä keskustellaan selän takana. Inkkaripinkkarit on rauhallista porukkaa, mutta rajansa kaikella. Voi tulla ja skalpeerata sut, jos niitä kritisoi. Aui! Ajattelin, että me voitais tänään askarella paskarella semmonen inkkarien perinnetyökalu. Vuota raaputin paaputin. Ja tää kaulin sopii muotonsa puolesta siihen erittäin hyvin. Mut sillä aikaa kun mä täällä askartelen, niin te voisitte te pikkuinkkarit siellä kotona ottaa luuripuurin käteen ja soittaa tänne Toukon tiipiihin ja kertoa omista sotakokemuksista ja skalpeerausretkistä. Ja numerohan on tuttu puttu 0706652288383 ja nelkkukelkku. No niin.
tässä tää vuotaraaputin nyt sitten on valmiina. Ja tämmöisellä vuotaraaputtimella ne indiaanit sitten raaputti vuotaa. Arkisin. Nimittäin viikonloppuisin ne intiaanit, joiden ohjelmia arvosteltiin, skalpeeras tällä kaikki. Ei muuta kuin tuk... Valitettavasti sinne pääsi toukolla hieman aika loppumaan kesken, mutta ei hätää lapset, viikon päästä toukoseta ilmestyy taas iloksemme. Sillä ilohan se on, vai mitä? Me sen sijaan siirrymme eteenpäin ohjelmassamme hetkisen kuluttua. Mutta ensin vekarat varpailleen on lasten puhelinohjelman muksuluurin aika. Come on everybody, let's do some music. Oho! Mä en meinannutkaan huomata teitä muksut juksut, kun mä olin tekemässä täällä näitä itämaisia harjoitteita. Mä kävin tuolla valaistumisen portaiden ylimmällä tasanteella asti. No niin. Ja nokkelimmat pokkelimmat teistä jo varmaan arvaileekin, että kuka se täällä naamion takana pilkistää. No, paljastetaan. Minähän se täällä oli. Touko Pouko. Yön musta ninjapinja. Mä ajattelin, että tänään voitais miettiä ihmisen eri puolia. Niin kuin näiden itämaisten juttujen pohjalta. Ninjat esimerkiksi löys sisäisen rauhan mietiskelyn ja keskittymisen avulla pavulla. Mut rauhan lisäksi ihmisessä on olemassa toinenkin puoli. Pimeä puoli. Ja sitä varten mulla on täällä olemassa pikku ylläripylläri. Taisitte vähän yllättyä pyllättyä vai? Ei. Hei, kattokaa. Tääkin voi olla ihmisen yksi pimeistä puolista. Bombatti. Mut hei. Bombatilla ja ihmisellä molemmilla on olemassa sielu. Me voitais tänään askarella paskarella sellainen. Ja sillä aikaa, kun mä askartelen, niin te voisitte soittaa tänne mulle ninjanumeroon ja kertoa, onks teillä joskus vetänyt ihan täyttä mustiin. Ja numeronhan on tänne tuttu puttu 0700-665-2888-383-nelkkukelkku. Okei. Elikkä se, mitä me tarvitaan sielun askarteluun, on ensiksi muovailuvahaa. Ja tää muovailuvaha me rutataan ja puttataan ja runtataan ja puntataan. Siitä tällainen möykky. Sitten tähän möykkyyn me laitetaan pari lapsuuden ajan ensimmäistä muistikuvaa. Näin. Ja sitten koko komeus me kiedotaan teeniajan muistoihin. Näin. Tässä tää nyt sitten on. Tämmönen se meillä kaikilla on sisällä. Tänne ne kaikki patoutumat ja traumat ja kummitukset ja möröt on ahdettu. Ja joku päivä tää levii meidän käsiin. Kas niin, eiköhän siinä ollut muksuluuria ihan kylliksi. Nyt kun lapset ja Touko käyvät nukkumaan, niin me aikuiset jatkamme sentään vielä hetken kuluttua. Come on everybody, let's do some music. Oho! Mä en meinannutkaan huomata teitä muksut puksut, kun täällä oli vähän tätä hässäkkää pässäkkää. Piti pistää vähän noita opiskelijamielenosoittajia ojennukseen. Ei täällä voi olla miten vaan. Mä ajattelin, että me voitais tänään jutella siitä, että mitä se on se kurja järjestys. Että ei se isipisi teitä turhaan tukista ja pistä sinne komeroon arestiin. Mutta jos se sen tekee, niin silloin Touko julistaa poikkeustilan. Hajaat!
tarttukaa! Mä ajattelin tänään, että ei tehtäis ollenkaan mitään askartelupaskartelujuttuja, vaan otettais suoraan tämmönen ylläripylläripuhelu. Ihan summa mutikassa valitaan tästä joku numero. Näin, ja katsotaan mitä tapahtuu. Halo. Kreikan Meri. Meri Kreikan. Täällä komissaario Touko. Onko Niko ja Pinja kotona? Ei asu täällä. Ai jaa. Mikäs sun nimi on? Erkki Sarvantana. Erkki Perkki! Onko sulla muksuja? Ei. Enää. Ja. Hei, Erkki Perkki, mehän voitais leikkiä sellaista leikkiä, että ei saa toistaa mitään, mitä toinen on äsken sanonut, joko? Mitä? Väärin! 25 pinnaa miinusta. Mä sanoin äsken mitä. Ei taida olla tuttu leikki. Ei. Taas väärin! 50 pinnaa miinusta. Mä sanoin ei. Sua ei vissiin taida tää leikki kiinnostaa. No ei taida. Tuplavirhe! 100 pata miinusta! Nyt mä suljen tappuun. Hei, älä pelää. Odota. Sä saat tästä palkinnon, odota vähän. Minkä palkinnon? Semmonen se on. Tohlopin Touko ei koskaan tiedä, mitä sieltä tulee. Näin pakollisten kuvioiden jälkeen Studio Julmahuvi palaa jälleen laatuohjelmistoonsa hetkisen kuluttua. Come on everybody, let's do si muusi! Näin me ei vanhatkaan huomata teitä, kun älytään avaruuskävely tosi pahasti kesken. Vain tällaisella uudella planeetalla, missä kukaan ihminen ei ole aikaisemmin ollut. Siis ihminen. Nokkelimat on varmaan jo tajunnut, että tänään Touko, eli Touko näytti, on avaruuden sankari. Mä ajattelin, että me voitais tänään keskustella siitä, että onko näitä avaruusolentoja olemassa. Ja miten niitä vastaan voi suojautua. Mä oon itse huomannut käytännössä, että yksi parhaista, ellei paras konsti, on tainnuttaa ne lasernyrkillä. No niin. Mä ajattelin, että me voitais tänään askarrella sellainen avaruusolento. Ja sillä aikaa, kun mä tässä askartelen, niin te kotien pikkuastronautit voisitte soittaa tänne ja kertoa omakohtaisista abduktiokokemuksista. Ja numerohan on tuttu 0765 52 88 33 4 kelkku. No niin. On monenlaisia käsityksiä siitä, että minkälaiset nämä avaruusolentojen muodot ja värit oikein on. Mut yksi, joka tietää enemmän kuin toisen, sanoo, että niiden päät on tällaisia valkopunaisia. Niissä ei ole silmiä ollenkaan. Niillä on 3 nykyläistä, antenniomaista uloketta vähän päässä, joilla ne ottaa yhteyttä telepaattisesti. Niiden vartalo on tämmönen lituska ja sininen. Ja niillä on yksi valtavan suuri jalka, jolla ne liikkuu eteenpäin. Se tulee yöllä mun sängyn taakeen, raapii terävillä kynsillään siellä. Ja sanoo, susta ei koskaan voi tulla mitään. Sä oot koko elämän ihan täys nolla. Ja sä oot aina yksin.
siellä? Halo, on Touko täällä? Täällä on Janne. Moi Janne. Musta Muksuluri on kaikkein paras ohjelma. Mä oon kattonut joka jakson siitä. Oot vai? Mä haluaisin kuulla mun lempikappaleeni Kreikan meri. Haluaisi kuulla Kreikan meri? Joo. Ihan pikkasia. Kreikan meri. Meri Kreikan. Kreikan meri. Meri Kreikan. Kreikan meri. Meri Kreikan. Kreikan meri. Meri Kreikan. Niin joo, Kreikan luontodokumentti tulee varmaan ihan lähiaikoina ja kiitoksia paljon palautteesta, hyvä katsoja. Niin, Studio Julmohovi jatkaa hetkisen kuluttua. Oho, mä en meinannutkaan huomata teitä, muksut puksut, kun tää jousipyssyllä ampuminen on niin tarkkuutta vaativaa hommaa pommaa. Mun piti käydä vähän ojentamassa tota Sherwoodin pöhköä sheriffiperiffiä. Ja nyt varmaan nokkelimmat pokkelimmat on jo tajunnut, että tänään mä oon Robin Hood, oikeamielinen varkaiden ruhtinas puhtinas. Mä ajattelin, että tänään me voitais miettiä sitä, että mitä on oikeudenmukaisuus. Tuntuuks teistä joskus siltä, että tässä maailmassa ei kaikkia paikkia kohdella tasavertaisesti, eikä juttuja jaeta reilusti? Aina on toisella enemmän penemmän kuin muilla. Täällä telkkarispelkkaris voisi olla sellainen juttu, että on olemassa kaksi studioa, joista toinen on isompi, pisompi ja toinen pienempi. Niin minkä takia se toinen saa aina sen isomman studion? Ja me robbarit-bobbarit joudutaan olemaan tässä pienessä ja ahtaassa ja vielä mini-budjetilla. Sellaisesta tulee tää robbis-bobbis ainakin pahalle tuulelle. Kuole, Juhana! Ah! Hei! Jos teitä on kohdeltu epäoikeudenmukaisesti, niin tehän voisitte pikkurobbarit siellä kotona ottaa luuripuurit käteen ja soittaa tänne Sherwoodin metsään ja kertoa siitä. Numerohan on tänne tuttu puttu 0700-665-2-8-8-8-8-3-domea nelkku-kelkku. Otetaan heti ensimmäinen puhelu. Halo, täällä Robin Hood, varkaiden ruhtinas. Kuka siellä? Halo, palo? No mut hyvä. Tässä odotellessa mä voinkin kertoa teille yhden tarinan. Nimittäin. Ei me robbarit-bobbarit aina siellä ryöstellä ja kuljeta pitkin mantoja, vaan kyllä meilläkin on lepoaikaa. Ja silloin kun me levätään, niin meillä on aikaa miettiä. Ja kun me mietitään, niin me haaveillaan. Ja me haaveillaan yhdestä paikasta. Sen paikan nimi on nimittäin. Kreikan meri. Meri Kreikan. Kreikan meri. Meri Kreikan. Kreikan meri. Meri Kreikan. No niin. Arvatkaas, mitä mulle tuli tossa laulaessa mieleen. Tiedättekö te, ketkä on mun mielestä nykyajan Robin Hoodeja? Terroristit! Mä ajattelin, että me voitais rakentaa tänään pieni paukku. Semmonen muoviräjähde. Ja se syntyy kädenkäänteissä, kun me otetaan tää tarvikkeita ja ruvetaan värkkäämään. Posautetaan vaikka se isomman pisomman studio-ohjaaja sieltä hivon kuuseen. Jooko pooko. Okei. Okay.